puhuttiin just, niin siksi täällä saattaa olla semmonen ääni. Niin. Voitko lopettaa? Haluat sä, että mä kuulostan tältä? En. Mutta... Enpä sanokaan. Mikä et sano? Me ehkä mennään tänne Ikeaan, me voidaan siellä kuvata. Ai ehkä. Miksi pyörällä? Ei me ehkä pyörällä, me mennään autolla. Oi kiva. Kun aina pitää mennä pyörällä jonnekin. Väsyneenä. Ja. Nähdään siellä Ikeassa, jos me kuvataan siellä edes. No, siellä nyt moi!